ostin kassillisen tämmösiä jotain kosmetiikkajuttuja tuolta kirpparilta 3,5 €. Niin ajattelin katsoa, että mitä tää on. Ja joku tämmönen hajuvesi. No, hyvän tuoksunen itse asiassa. Yes. Sitten käsivoide. No ei oo kyllä käytetty hirveästi. Tämmönen Lumenen joku Instant Glow Primeri. Aloe Relaxing Toner. Skin Safety joku. En mä tiedä. Joku. Toivottavasti tätä ei oo hirveästi. Tätä en ehkä käytä, jos tää on niinku käytetty. Joo. Mutta se nyt ei oo suuri menetys. Sitten Liquid Highlighteri. Mä en tiedä, miksi mun pitää haistaa näitä. Kuitenkin. Näytti ihan kivalta. Mikä ristus on, kun ei aharista. Kiva. Tähän pohjalaisilla tommonen olla. Sivoide tällainen pieni. Sitten vielä on kynsilakka, ihanan värinen. Ja pari tämmöstä pinkkiä. Kiva.